Joo, tosiaan tervetuloa tänne lehdistötilaisuuteen. Ja Suomen Cupin otteluparit on nyt arvottu. Käpylä maanantai kohtaa ensimmäisen kierroksen PKK5. Meillä on tänään meikäläisen Käpylä maanantai presidentin lisäksi huippupelaaja Tommi Suominen täällä mukana. Ja aloitetaan vaikka suoraan, onko lehdistöllä kysyttäviä? Mikä on Käpylä jo? Sieltä. Urheiluruutu, ole hyvä, Yle. Mikä nyt on Käpylän joukkueen kunto tässä joulun alla lähteä näihin peleihin? Kyllä ollaan valmentajan kanssa ollaan piiskattu poikia. Ollaan vedetty Delta-liigaa jääkiekkoa tosi, mutta kyllä sieltä samat perusfysiikat toimii sekä jääkiekossa että jalkapallossa. Että luottavaisin mielin mennään kyllä. Pelaajan osalta voi sanoa, että on ollut erittäin tärkeää päästä vähän irti tuosta jalkapallosta, että pitkä kausi takana, kärkipaikka tuli sieltä ja harmi kyllä playoffseissa pudottiin sitten kierroksilla pois, mutta on päässyt vähän jääkiekon kautta saamaan taas uutta intoa tuohon jalkapalloon ja hyvä on kunto ja erittäin suurella luottamuksella tähän ensimmäiseen peliin. Aiotteko mennä turvallisilla kokoonpanoilla vai tuleeko jotain yllätyksiä? Kyllä tässä on tosiaan niin vantaalainen joukkue vastassa, eli varmaan lähdetään ihan B-miehistölle nyt tähän ensimmäisen ottelun ja hoidetaan se pois alta. Ja sitten kun HJK alkaa tulla vastaan, niin sitten ruvetaan miettimään, että voitaisiin noita ykköskokoonpanon miehiä niin kuin rasittaa sitten siinä vaiheessa. Onko strategista muuta kerrottavaa? No ei mitään, lähdetään niin kuin omalla pelillä, että kyllä nämä on sen verran helppoja matseja, että kyllä me niin omalla pelillä lähdetään vaan pelaamaan, että ei mitään niin kuin sen kummempia taktiikoita tässä voida hoitamaan. Että en tiedä, mitä olette puhunut valmentajille. Siis coach on sitä mieltä, että meillä on yksilötaito sen verran komealla tasolla, että me voidaan nimenomaan laittaa tuo B-miehistö sinne, ja kunhan kaikki pelaista omaa peliä, se riittää. Ei tarvitse sen kummempaa mitään taktiikoita lähteä viilaan tai mitään muutakaan erikoisempaa. Kyllä se näin. Hyvä. Jos ei muita kysyttäviä, niin kiitoksia tästä.